Todii, nyt on kello 9 p.m. illalla. Microsoft Ignite loppu juuri. Sieltähän tuli taas sitten paljon uudistuksia. Ja heti tarkennuksena tällä videolla, mitä käydään läpi, niin ne koskee sitten vaan tätä M365 Copilot-puolta. Totta kai sinne tuli paljon laidasta laitaan kaiken näköisiä, niin käydään nyt tälleen niin kuin päällisin puolin, mitä nyt jo tuli, mitä on tulossa ja mitä pääsee kokeilemaan ja testailemaan. Mä laitan tuohon videon alle linkkejä roppakaupalla, mistä pääsee sitten katselemaan tarkemmin juttuja, mutta käydään nyt läpi M365 Copilotin osalta tämä Book of News, eli uutiskirja, ja katsotaan, jos siitä on tullut jo jonkinnäköinen testattava, kokeiltava juttu, niin katsotaan sekin samalla tässä videolla. Nämä on vielä englanniksi, nämä valuu hitaasti, ei ole vielä joka tunnuksella, että saattaa kestää hetken aikaa ennen kuin tulee kaikille, mutta pitää vaan malttaa odottaa. Mutta lähdetään katsoa tätä Book of Newsia täältä, tässä on vähän tämmöistä alkutekstiä. Tämä oli ihan näppärä ja mielenkiintoinen tämä Microsoft Agent 365, eli hallinta-agenteille. Oma paikka Admin Centerissä, mistä päästään hallitsemaan agentteja. Niistä pitää tehdä erillinen video. Jos oot nyt Frontier-programmissa, eli ohjelmassa, niin sitä kautta sitä pääsee jo testaamaan, mutta tehdään siitä sitten erikseen video. Mutta siis se on tämmöinen palvelu, jossa voidaan hallita agentteja. Erittäin näppärä paikka. Sitten myyntiosastoagentti tuli Frontier Previewiin, eli aika paljon näitä uudistuksia tuli nyt tähän Frontier-ohjelmaan, eli se Frontierihan on tällainen testaus, public previkka, tämmöinen testauspaikka näille agenteille, uusille päivityksille, jne. Niissä kannattaa muistaa, että niissä ei ole sitten vielä tämä GDPR-pykälä ihan täysin kunnossa, ja ne on vähän niin kuin vielä jenkkilä. Sanotaan näin, että niissä on jenkkilän GDPR, niin se varmaan kertoo kaiken, eli kannattaa testata, mutta kannattaa varmistaa sitten, että mitä sinne laittaa testaukseen. Joo, kumminkin semmoinen taustatieto tähän. No sitten agentit Microsoft Teams-kanavissa toimii erittäin näppäriä, pääsee niitäkin käyttämään. Sitten uusia agentteja tuli, tämmöinen kuin Workforce Insights, People ja Learning Agents. Katsotaanpas ihan itse asiassa Workforce Insights. Mennäänpäs nyt ihan katsomaan, joko on tullut Admin Centeriin, eli kuten näkyy, niin täällä ei vielä näy Agent 365 munkaan ympäristössä, eli en pääse sitä vielä testaamaan, mutta katsotaan nyt se agentti, eli sen nimi oli, mä unohdin jo, Workforce Insights, eli katsotaan löytyykö, ei löydy, eli se ei ole tullut vielä, mutta 2 muuta agenttia on tullut, ja nehän oli sellaiset kuin, laitetaan tuo Admin Center vielä tuohon jemmaan, People ja Learning Agents. Elikkä Learning, kunhan se täältä lähtee käyntiin, eli opiskelua omaan tahtiin, talon sisältä, verkosta, jne. Täällä on vaikka sun mitä, ei muuta kuin opiskelemaan. Ja sitten People-agentti, eli päästään katsomaan talon sisältä vähän, että kuka osaa tuota, kuka osaa tätä, kellä on tämmöisiä taitoja, keneltä voisi kysyä apuja, kun tarvitaan tämmöisiä apuja. Näin. Eli pari uutta agenttia, Learning, People, ne on Frontierissa, ne pitää käydä Admin Centeristä erikseen laittamaan päälle. Teams Admin-agentti, eli Teams Admin Centeriin tulee oma agentti, pääsee tehokkaammin tekemään admin-juttuja sinne. No sitten SharePoint-puolelle tulee kans IT-adminia. Sitten Copilot-chatti, kun sulla ei ole lisenssiä, niin alkaen maaliskuu 2026, Outlook, Word, Excel, PowerPoint, sinne tulee Copilot-chatti, tehokkaampi. Outlookissa pääsee käsittelemään koko sähköpostia, kalentereja, kokouksia. Sitten
Sitten agenttimoodi tulee myös henkilöille, joilla ei ole lisenssiä Wordiin, Exceliin, PowerPointiin. Se on tämmöinen Standard Access, mikä se nyt onkaan sitten hieno suomenkielinen nimitys sille. Mutta ne on tulossa maaliskuussa 26. Sitten meillä on tässä agenttimoodia ja agentteja, eli niin sanotusti 2 eri päivitystä vähän niin kuin samalle asialle, eli mennään käymään tänne Copilot-chattiin, ja täältähän meiltä löytyy sitten tämmöinen paikka kuin Frontier, ja täällä on sitten tämmöinen opaali, palataan siihen kohta, ja täällä on nyt nämä itse agentit, eli PowerPoint-agentti, Excel-agentti ja sitten Word-agentti. Ja ne on kaikki Frontierissa, eli testausta, jne. Sitten täältä voidaan valita lähteitä, mitä niillä haluat tehdä, jne. Nämä on tässä, ja sitten agenttimoodit on tulossa jossain vaiheessa. Yes. Se niistä. Sitten, mitäs meillä vielä on? No joo, Copilot Outlookiin, eli saadaan sitten nyt viimeinkin näitä kokouskutsuja, ajastuksia vähän paremmin. Mitäs muuta? Mobiilituki on parempaa, nämä ei ollut vielä tullut, näitä pitää vielä odottaa. Sitten on Work IQ:ta niin sanotusti, tästäkin pitää tehdä ihan erikseen omaa videota, on niin laaja asia. No sitten äänituki, sehän toimii täällä, se on muuta kuin mennään tonne Copilot-chattiin ja ruvetaan puhumaan. Moi Copilot! Hey Bear, what's on your mind today? Puhutaanko suomea? Totta kai. Voidaan jutella suomeksi. Miten voin auttaa? Onko mulla enää tänään yhtään kokousta? Tänään sulla on vielä muutama juttu jäljellä. Aikaisin aamulla oli Teams Copilot-valmennus. Sitten lounas 11. Okei, ja kiitos. on... Ei mitään, ole hyvä. Jos tulee... Noin, eli siinä päästään puhumaan agentin kanssa. Vähän vielä tökkii, vähän hakee, mutta kyllä se siitä lähtee vielä menemään. Eli äänituki on siellä, sitten Copilot Notebooksit, eli muistikirjat, nyt voi jakaa muistikirjoja, sitten no se jakojuttu, audiotuki, uusi videotuki on tulossa, kaiken näköistä kivaa. Sitten Copilot Chatissa voidaan tehdä pagesisseja, eli näitä niin sanottuja loop-sivustoja. Se on ihan näppärä, se nappi pitäisi itse asiassa olla täällä valmiina, kun mennään tänne, ja ei ollutkaan vielä, pitää siis odottaa vielä. Ja sitten itse tykästyin tähän päivitykseen eniten, eli Sora 2 tulee Copilottiin, ja se tulee sinne Create-osioon. Frontier-ohjelmassa testasin jo, ei ollut vielä tullut, tästä tulee ihan varmasti oma video, mutta siis OpenAI:n ChatGPT:n Sora 2 tulee myös Copilot Create-puolelle. Varmasti teen siitä oman julkaisun heti, kun se on käytettävissä. Sitten SharePoint-sivustoja ja listoja pystyy tekemään. Copilot Chatissa ei ollut vielä toiminnassa, kun testasin. Ja sitten päivitetty Copilot, niin sanottu lisenssointi, vähän halvempi, kevyempi, eli 21 taalaa per kuukausittain jne. Siitäkin sitten omat diat on siitä. No, mutta siinäpä taisi sitten olla, joo, sitten mennään Copilot Studio puolelle ja jne. Mutta kurkataan sitten vielä lopuksi tätä päivittynyttä Copilot-chattia. Tässä on perusjutut on ihan ok ja varmasti on vielä jotain piilojuttuja, mitä en ole itse edes huomannut, mutta tämä vasen laita, tämähän on aika lailla uusiksi mennyt nyt, eli täältä ylälaidasta uusi chatti, sitten on haku erikseen, sitten on library eli kirjasto, ja täältähän sitten voidaan ottaa näitä omia pagesisseja, mitä on luotu, tai kuvia. Ja sitten Create-osio, eli täällä voidaan sitten tehdä näitä videoita, mutta vielä ei ole sitä Sora 2 täällä heti kun se tulee, niin palataan siihen. Sitten tuli tämä uusi opaali, eli katsotaan, tämä ei ollut vielä toiminnassa,
kun päivitykset on ajan tulossa jo. Eli annetaan Opalin vielä olla. Olettaisin näin, että se on uusi agentti. Siitäkin oli muistaakseni oma nettisivu, julkaisu, blogipostaus siis, niin mä laitan senkin tuohon alle. No sit tutkija-agentti, sinnehän nyt tuli takaisin tää computer use, eli pääsee käyttää koneetta. Claude on siellä vielä tää vanha. Claudestahan tuli nyt info tänään, että se tulee myös Microsoftin sateenvarjon alle, mutta ei vielä ole käytettävissä täällä meidän käyttäjien kesken niin sanotusti. Sitten on analystiagentti, Workflows-agentti, tämä tuli vähän aikaisemmin, ja App-builderi, tämä tuli jo vähän aikaisemmin. Eli voit luoda ohjelmia ja niin sanottuja työnkulkuja. Sitten opiskelu, ihmiset, luodaan agentteja, kaikki agentit on tuolla. Sitten notebooksit on tossa, sitten on chatit ja ohjelmat on sitten täällä alhaalla. Eli tämä on ihan näppärä uudistus, eli ne meni tonne. Noin. Siinäpä, mitä löytyy Book of Newsista, eli Microsoft Ignite M365 Copilot-osio, näin ylätasolla. Varmasti sinne tulee paljon muuta ja ei varmasti vielä tullut kaikkia käytyä läpi, mutta noin päällisin puolin se on siinä. Ei muuta kuin ruvetaan käyttämään ja varmasti teen näistä suurimmista ominaisuuksista eri videot, mutta palataan niihin myöhemmin. Mutta nyt ei muuta kuin testailemaan uusia juttuja, mitä tuli Igniteista.